Nyt olisi sitten tarjolla härkäruukkua täällä makutestien maailmassa. En ole koskaan ennen syönyt. Tässä sanotaan, että tässä on pippurisen kermainen liha viiva herkkusieni pata riisillä. Tämä näyttää, siis kuva näyttää tuolta, mutta todellisuus on hieman harmaampi, niin kuin se yleensä on. Se on mössöä. No, laitamme tämän mikroon. Katsotaan tuosta nyt ihan ensimmäiseksi kuitenkin, että kuinka kauan sitä pidetään mikrossa. Eli tämä on nimenomaan mikroruoka. 750 wattissa 3 minuuttia. Olikohan tuo minun matsuini nyt sitten sellainen? No, poista kalvo varovasti. Eli tämä laitetaan mukamas niin kuin kalvoineen tuonne nyt sitten. Ja nämä on nyt sitten taas niitä ruokia, jossa näin tehdään. No, ei kai siinä. Laitetaan se sitten vaan mikrolla ihmetellään. Täytyy tehdä nyt turvallisuuden nimissä pieni korjaus. Siinähän lukee hyvin tarkastikin, että tee kalvoon reikiä. Ja sen jälkeen laitat sen 3 minuutiksi mikroon. Aivan. Huomatkaa, sillä on merkitystä. Tapa. Kuole. No niin, ja kuten ohjeessa vielä sanotaan 3, poista kalvo varovasti. Otimme tämän juuri mikrosta ja nyt sitten poistamme kalvon hyvin, hyvin varovasti. Eiköhän varovainen tässä nyt pitää olla? No. Sieltähän sitä tulee. Siellä on herkkusieniä. Ja jotain muutakin. Katsotaan tarkemmin, mitä tässä mainitaan sillä aikaa, kun se tuossa jäähtyilee. Sekoitetaan. Siellä on tosiaan riisiä tuolla pohjalla ja sitten nämä mössöt on tuossa päällä, kuten myös sienet. Sitten siellä on vihanneksiakin. Katsotaan. Ainesosat. Riisi. Vesi. Naudan liha. Suomi suluissa 16%. Säilytty herkkusieni, laktoista kuohukerma, porkkana, sipuli, sinappi, maissi, tärkkelys, rypsiöljy, jodioitu suola. Ilmeisesti se pitää mainita, että se on jodioitu, kiva. Okei. Paprika, glukoosi, mausteena, muun muassa musta pippuri. Valko, nyt mulla on ikävä kyllä tullut tuohon jotain liikaa. Valkosipuli ilmeisesti, joo. Ja karamellisoitu sokeri. Aha. Proteiinipitoinen, vähemmän suolaa. Ei kai siinä sitten, täällä on isoja lihapaloja, täällä on näitä sieniäkin. Mut joo, mä mietin tässä, että vaatisiko tämä muka ketsuppia, mutta ei kai tämä ketsuppi. Mä en usko, että ketsuppi ja sieni sopii yhteen. Mä en lähde pilaamaan tätä millään lötköttimillä. Otetaan tästä nyt huikka maitoa. Joo, minun hiukseni ovat hirveän näköiset, mutta otan silti pois hatun, koska hattua ei silloin päässä pidetä, kun ruokapöydässä ollaan. Niin sitten vain ääntä kohti. Suolakin on tuossa varmuuden vuoksi mukana, jos sitä tarvii lisätä. Kuumaa se on. Tärkeä vihellystä. On kyllä tuossa 3 minuutissa tulee kyllä niin kuumaa, että ei tahdo oikein mitään maistaa, mutta kyllä me totuuden nimissä niin laitettiin huomattava määrä suolaa sinne sekaan ja sekoitellaan sitten, jos saataisiin siinä vähän paremman makuinen.
Joo, mä en yleensä tykkää ruokaa syödä kuumana, että mä haluan sen sellaisena lämpimänä. Koska sitten jos se on liian kuumaa, niin sä et maista, mitä se suuhun laitat, kun se on vaan se kuumuus sitten. Se on vähän sama noiden tulisten mausteiden kanssa, että niinku, kyllä mä tykkään niitä syödä, mutta mulla on sillä, että mä haluan kyllä maistaa se jotain sen muunkin, mihin se on laitettu se mauste. Että mä en halua vaan maistaa sitä maustetta, että ei siinä ole mitään järkeä, että se valtaa koko repertuaarin sitten. Näin. Silmälasit menee huuruun, höyrystyy, kun tää on niin kuin... Tää olisi varmaan parempi, jos tän laittaisi lautaselle, niin se pääsisi jäähtyä paremmin, kun se nyt on tässä tiukas ruukus, niin... Tässä on, mitä tässä on? 300 grammaa. Niin tota... Kyllähän tässä niin kuin lautasellinen ruokaa on. Mikä tämmösen hinta oli? Mä en muista, että tää on jotain... Vähemmäksi 3 euroa tää varmaan on. Mä en pysty sanoa ihan suoralta kädeltä kyllä, mä en muista. Mut mä ostin tän ihan sen takia, kun se oli niin kuin edullinen tossa. Mä en muista, tuliko toinen Prisma, että olisiko siellä ollut joku tarjoussysteemi meneillään. Herkkusienot on hyviä, maukkaita, mutta tota, en mä sitten tiedä. Tää on ensimmäinen kerta, kun herkkusieni on jossain ruuassa, jos ei pizzaa nyt lasketa ruuaksi, niin on se vähän outoa, että siellä on niinku, joo. Tuli kyllä aivan liian kuumaksi. Nämä kuitenkin on niinku kypsiä kaikki tuolla noin, niin laitat sen johonkin 2 minuuttiin. 2.20 voisi olla semmoinen helppo piipittely noissa digitaalimikroissa. Mulla ei nyt semmoista ole, mutta eikö se mene aina 10 sekuntia? Minun se on tuo pirun riisi, mikä kuumenee. Se pitää kääntää tuolta nyt päällimmäisen. Mut joo, arvosanoja nyt sitten Saarioisen härkäruukulle, niin tää nyt vieläkin vähän pilaantuu siinä, kun tää on liian kuumaa, mutta tota suolaa tosiaan niin kuin voisi olla vähän enempi kuin mitä tässä on oletuksena. Tämähän lukeekin vähän suolainen. Mutta tota, tai vähemmän suolaa lukee. Mutta tota noin niin... Kun tuossa puhaltelee tota noin ja makua saa ruokaa, niin kyllähän se on tää hyvää. Siis on siis ihan varmaan tuu nostaa uudemman kerran. Tää oli ensimmäinen kerta, siksi mä tämmösen videon teinkin, mut... Mä annan tälle arvosanoja 4/5 tällä kertaa. 4/5. Jos ne lisäisi vähän suolaa, laittaisi ehkä jotain pippuria sinne enemmän ja näin poispäin. Ja ottaisi tuon 3 minuuttia tuosta pois, koska se on aivan liikaa tämmöiselle kiinteälle astialle. Että ehkä se kannattaisi laittaa lautaselle, niin sitten se menee niin paremmin se lämmitys. Mutta tota... 4/5. Mun mielestä se on aika hyvä suoritus näin niin kuin muutaman haarukallisen jälkeen. Joo. Aika siinä sen. Täältä tähän.
Onko? On. On.